Ajatellaan, että sä joudut seksuaaliväkivallan uhriksi. Ja sä et ole vaikka kertonut siitä heti seuraavana päivänä jollekin ihmiselle tai seuraavana aamuna tai laittanut viestiä silloin yöllä tai muuta, että sä palaat siihen asiaan vasta vaikka viikon päästä. Se on aika traumaattinen kokemus, voin kertoa. Eikä edes viikon, vaan vaikka 2 vuoden. Niin, se on irrelevanttia tässä. Mutta tällainen kommentointi, että aikamäärä olisi irrelevantti seksuaalirikoksissa, luo sellaista mielikuvaa, että raiskaukset olisi tällaisia jotain mystisiä tapahtumia, mitä vaan tuntemattomat ihmiset tekevät, ja ne on aina tosi selkeitä. Sehän ei pidä oikeasti paikkaansa. Suurin osa raiskauksista tapahtuu nimittäin sillä tavalla, että toinen osapuoli on muun muassa esimerkiksi kumppani tai joku muu läheinen henkilö. Tällöin myöskin se ymmärrettävyys siitä, että itse on kokenut seksuaalista ahdistelua tai jopa raiskauksen, niin vähenee huomattavasti. Meidän vanhassa, mutta vieläkin nykyisessä raiskauslainsäädännössä tietyt seksuaalirikokset vanhenevat muun muassa 2 vuodessa. Tämä tarkoittaa sitä, että jos sä et ole ymmärtänyt tapahtumakulkua, etkä sitä, että sä olet kokenut seksuaalista häirintää ja seksuaalirikoksen, niin todennäköisyys, että sä ymmärrät sen rikoksen tapahtuneen, ilmoitat siitä poliisille ja esitutkinta aloitetaan, niin vähenee huomattavasti. Sillä mikäli sä et ilmoita sitä siinä tietyssä ajassa, niin se tarkoittaa sitä, että sun keissi ei tulla koskaan tutkimaan. Ja loppuun vielä haluan muistuttaa, että jos sä oot nähnyt ton debaatin, niin minä ja Perttu Jussila ei istuta samalla puolella pöytää. Hän ei ole vasemmistolainen ja hän on tehnyt sen erittäin selkeäksi. Silloin kun mä oon mennyt tuohon debaattiin, niin mä en tiennyt, että hän istuu mun puolella.